ympyrä. Eli tässä meillä on ympyrä. Ja ympyrän nimityksiä, ympyrän halkaisija, eli menee tästä keskipisteen kautta läpi koko ympyrän. On halkaisija ja merkataan D-kirjaimella, eli D yhtä kuin halkaisija. Sitten on ympyrän säde, eli puolet halkaisijasta merkataan R-llä. Eli periaatteessa tuossa on kanssa säde, D-puolikas, tuossa on säde. Ja ihan mistä tahansa täältä ympyrän keskipisteestä tänne ympyrän kehälle piirretty viiva on säde. Ja mikä on ympyrän kehä? P on piiri, eli kehä. Eli se on tämä vihreä alue tässä. Eli periaatteessa kun kävellään vaikka tuosta ympäri, vaikka jääkiekkokentällä, niin keskiympyrä, niin se on se kehän pituus.